No niin, mitäs laitettaa? Pitäis pojalle saada tuota tsiikisväkkeriä, kun poika on innostunut tästä räppäämisestä. Tykkäät sä tsiikistä? No tekihän se ihan kivaa musaa, mut ollaanhan yhä rehellisiä ja myönnetään kaikki, ettei poika tuu ikkääsi mitään faneja saamaan. No poika nyt räppäilee ensin ja katsellaan ne fanit sitten myöhemmin. Kannattaisko katsoa vähän pitemmällä tähtäimellä? Nyt laitetaan pojalle kääriää! Minkäslainen räppäri tämä kääriä on? No ei minkäänlainen! Tossa on housut, takki, botta, viikset ja punaista marlia. Koko paska 450, poika rupee kääriäksi alkaa möykkäämään, on se maailma sen verran kova. No sitä mä missään nimessä pysty hyväksymään, että sehän on aivan liian epäkaupallista. Se mitä epäkaupallista on, faneja tulee ikkunoista ja ovista. No tää pottahan ensinnäkin aivan liian iso. No pakkohan siinä on vähän kasvunvaraa olla, kun kyllähän pitissä pää turpoo jonkun verran. Kuinka hyvin poika sitten selviää siellä pitissä? No jumalaut, testaa itse. Mitä toi nyt oli? Että sä nyt oikeesti tollain pittaa? Rupee riehumaan ihan kunnolla, niin huomaat, että poika pärjää kyllä. Kyllähän sä viime juhannukseni nyt riehut sille munasilla, että äiti lähtee. Jumalauta, poika! Kun mä huudan musta, te...